Eli kello on 5.20 ja ollaan tässä Samonissa heräilty ja lähdetään kohti lähtöä, etsitään bussia. Sitten päästään lähtöä ja tässä on meidän maali suora, tuolla näkyy. Tästä tullaan maaliin. 8.15 starttia. Tuolta Sveitsin puolelta Osireksista lähdetään ja tullaan tänne Samoniin. 57 kilometriä matka ja 3800 tai 3500 jotain siinä oli verttiä tuossa matkalla. Ei muuta kuin lähdetään katsomaan, että mihinkä aikaan se tänään pääsee läpi. No niin, nyt tultiin tänne lähtöpaikalle. Valmistaudutaan. Tässä on semmonen vartin verran tohon ensimmäiseen lähtöryhmään ja sitten tuolta lähdetään. Nyt tuli starttipaukku ja sitten mennään. Alkuun vähän ruuhkaa. Tsemppiä Jani! Eka puoli tuntia takana ja aika kuuma on täällä rinteessä heti näin aamusta. Tänään tulossa tosi lämmin päivä. Tää juoda hyvin. No niin, nyt alkaa vähän jyrkemmät nousut ja ollaan tultu jo tämmöiselle hiekkatielle ja alkaa tämmönen kapeampi polku tosta. Siinä näkyy kun jengiä painaa ylämäkeen. Tässä on ensimmäiset joku 18 kilometriä noustaan ylöspäin vaan tonne vuorelle. Sieltä lasketaan isompaa huoltoa. Heti tiukka pätkä alkuun.
niin, nyt ollaan metsän siimeksi. Nyt on jyrkkää. Mäkeä täällä. Mä oon muodostunut tästä letkaa täällä. Ensimmäinen tunti tultu ja 600 metriä verttiä takana. Reipas alku. Taisin lähteä tähän eliittiryhmän perään. On täällä aika hännellä, mutta sieltä tulee takana sitten toinen lähtöryhmä. Nyt saa mennä aika rauhassa. Nyt tulee eka huoltoa Sampekalaakseen ja tässä on 7 kilometriä matkaa takana. Reilu 600 metriä verttiä. Nyt on tunti 8 mennyt. Tiukka nousupätkä heti tuohon alkuun kyllä. No niin, nyt on eka huolta. Tästä ne juomat. Eka huolta on nyt tehty ja matko jatkuu täällä. Pahempaakin viikkoa täällä. Tunti 50 ja 12,5 kilometriä tullut. Ai. Miten mahtavat maisemat täällä. Nyt on todella kuuma täällä. Miten menee? Ihan hyvin menee. Aika saakeli kuuma. Purosta on kivasti kylmää vettä. Ja. Kastelee kukkujen liikkeestä. On kohta tänne kyllä huipulla. Okei, niin onko se tästä lasketaan huoltoa? No sitten on siitä vielä matkaa huoltoa, mutta näyttää ainakin profiilin mukaan, että yhtä jyrkkä tuo laskukohon tähän nousukin. Joo. Katsotaan. Pitää mennä rauhassa.
Nyt tultiin tän toisen isomman päälle ja kyllä oli rankka veto. Tää aika lailla mehut loppu. Tässä laskee seuraavana tuonne laaksoon alas. Tuonne todella jyrkkä mäki. Saa nähdä miten se menee. ,7 kilometriä. Tosiaan 3 tuntia nyt mennään. Kalan nesteet aika loppunut. Jes, tuolla on vettä. Mennään Tajulahteen. Hankkaa homma. Tähän loppuu mäkiä. Tästä lähdetään sitten alamäkeen, joka on yhtä jyrkkä kuin tuo nousu, mikä tultiin ylös. Tätä on sitten monta kilometriä taas tätä tänne suuntaankin. Täytyy mennä varovasti, ettei kaaduttaa mitään. Aurinko paistoi tuohon ylärinteeseen menoon päin. Niin kuumasti, että mennäs tukahtua. Piti ottaa aina tuohon puffiin vähän kastella sitä vedellä ja vetänyt sitä kylmää puffia tuohon kaulalle. Täällähän oli tänään määrätty lämpöisen kelin erikoisvarustuspaketti. Että tää oli kyllä tiedossa, että kuumaa tulee olemaan. Koska se kohta pitäisi tonne lähteä juoksemaan näiden perään. Vaikka sauvat tosta kantoja. Tonne alas juosta. Tuossa taas sille reunat. Tosta kun lipsahtaa, niin tipahtaa monta 100 metriä alaspäin. Täytyy olla varovaisesti, ettei kaadu sinne alamäen suuntaan. Tuli tämmönen huoltopaikka. Pikkasen yli 4 tuntia mennyt. Oli tossa tuonne 5 kilometriä putkeen tällaista jyrkkää alamäkeä. Älyttömän rankka mun jaloille. Joutuu tulee silleen sauvajuoksua tuettuna. Ei meinaa jalat kestää tällaista, kun ei tällaisia mäkiä treenannut oikein ollenkaan tänne. Ei paljon ollut tällaista
kunnon juoksupaanaa. Nyt näyttäisi olevan vähän matkaa. Muuten olla kyllä ihan yhtä tunkkaamista sauvoille. Tää onkin aika jännittävä kohta. Mennään tällaisen ritilän päällä. Se on kiva tiputus. Kohta on 1500 nousumetriä ja 146 keskisyke. Tuossa paukutti tuohon ylämäkeen koko ajan melkein anaeropiselle kynnykselle välillä, että vaikka ihan tuli kävelle. Täällä on vähän sen verran ohut ilma täällä ylhäällä ja ihan sairaan jyrkkää mäkeä. Tällaista sama kuin olisi fasaania mennyt. Ensin monta kilometriä ylöspäin putkea ja sitten monta kilometriä alaspäin putkea. Lähdetäänkö sitten tästä taas juoksemaan. No niin, saavutaan Trientin huoltoon. 24 kilometriä. Tosta saa vettä. Tuolla pitäisi olla sitten joku isompi huoltotaltta, mistä saa syötyä, niin nyt pitää ottaa pitkä ruokatauko ja syödä kunnolla. Muuten ei kyllä pääse maaliin tätä retkistä. No niin rankka reitti. Tervetä suunnittelemaan, että miten selviää. Minä pääsin syömään. Täällä onneksi jotain tällaisia Tobleroneja, mitkä on suosikkeja sitten. Tällaista makroleipää. For everybody, don't forget to take enough of water. It's a long way to return the bag and there is no water. Tästä lähtee tän jälkeen niin toinen samanlainen nousu, minkä mä äsken justiinsa nousin ja meinasin jo kuolla siihen. Tai itse asiassa seuraava on vähän isompi. Nyt on pakko vaan ottaa rauhassa ja syödä ja koittaa kasata itsensä. Tai sitten on seuraava vuoren yli. Tuolta noin lähettiin, ollaan kiivetty nyt tonne ja vasta laskettiin. Tällä hetkellä ollaan tossa noin Trientissä ja nyt lähdetään jatkamaan sit tosta toi ylös. Tonne alas ja sit vielä kerran ylös ja sit maaliin. Niin, huolto on nyt hoidettu ja syöty hyvin ja sit lähdetään jatkaa. Seuraava näyttää olevan kyllä todella jyrkkä nousu ainakin tää kello profiilin mukaan. Vielä jyrkempi ja isompi mäki kuin äsken, mikä noustiin. Olisiko se sitten tuonne eteenpäin tuo mäki? Tai vuori. Ja sit sieltä lasketaan taas alas. Tästä tulee aika tiukka setti. Katsotaan miten onnistutaan.
Onneksi sain tosta kokista. Otin mukaan ja sitten pari lötköä urheilujuomaan tossa noin. Näillä mennään. Ei auta kun mennään aika rauhallisesti nyt. Koska siellä on vielä yksi setti, se 3. ylitys tulossa, niin täytyy säästää siihenkin voimia. On tässä kuitenkin aikaa. Pitäisi olla jonnekin 9 vai 10 asti. Pitäisi päästä siihen mennessä maaliin. Kyllä mä uskon, vaikka tästä nyt kävelen maaliin, niin pääsee. Semmonen täytyy sanoa vielä tässä, kun on niin sanotusti ruokalepo päällä ja syönnin jälkeen täytyy vähän aikaa kävellä, niin on noin muun maalaiset kyllä ihan käsittämättömiä vuorikauriita. Ei niinku muun jaloilla pysty juoksemaan noita alamäkiä, että se oli niin vaikeeta, että eikä sinne pysty myös kuvaamaankaan. Sauvoikaan joutui pitämään pysyä pystyssä ylipäätään. Ja aika vähille jäi kyllä alamäkijuoksut siinä. Tässä on joku 5-6 kilometriä, niin kun olisi tullut fasani mäkeä alas Malmikartalle jätemäärä, niin sekin on jo yksistään rankka veto, niin nyt oli kyllä aika paljon pahempi. Taas mennään. Täällä oli jo paha ylämäkeä, nyt pikkasen tässä tasottu. Tultiin joku tällaisen Vuoristokosken varteen. Tuonne ylös ollaan menossa. Koko ajan muuttuu vähän teknisemmäksi tää polku täällä. Jostain tuolta pitäisi päästä tuon kallioseinämään päälle. Aina vaan pahenee tämäkin. Eikä loppuu vielä näin. Lähellä huippua ollaan mittarin mukaan, mutta kun toi skaala on tuo tolleen, niin en sitten tiedä. Tuossa on nyt tollanen kallioseinä ja meidän pitää päästä sen yli. Siellä on ilmeisesti jotkut seinässä olevat portaat kohta. Oi. Tätä näin ollaan tultu nyt monta kilometriä tuolta alhaalta. Välillä on tuossa polureunassa varmaan joku 0,5 kilometriä tiputusta, että jos on tästä horjahtaa, niin sitten kyllä olisi menoa siinä kohtaa. On kyllä jokseenkin ehkä vaarallista touhua. Hyvä, että pysyy pystyssä. Sitten vetää täällä. Eikä ole kyllä kaiteen kaidetta, ei missään. Tuolta alhaalta on tultu ja ollaan täällä ja tonne pitäisi mennä. Tollanen seinämä ylös kohta. Ottaa pikkasen happea tässä. Sen verran heikuttaa, että ennen kuin lähtee tohon seinämään.
niin sitten tulee nuo portaat. Laittaa kamera pois, jos tonne vaijerit saa pidettyä käsillä kiinni siitä. Vitsi tekee tiukkaa. Kyllä alkaa kramppaa niin kuin joka paikka. Ja tuolla olisi sitten paikka varmaan, mistä saa vähän vettä. Niin, nyt ollaan tällä huipulla ja matka on tullut kohta 31 kilometriä ja 7 tuntia 10 minuuttia on kulunut aikaa. Ja nyt on puolet enää aikaa jäljellä, että ehtii aikaröys maaliin, mutta tässä ei enää pitäisi olla kuin yksi tämmönen huiputus matkalla ennen maaliin. Että toivotaan, että aika riittää. Ja sit lähdetään jatkamaan. Tässä näyttää, että Col de Palme 1,5 tuntia. Se on seuraava huoltopaikka vissiinkin. No se on varmaan 1,5 tuntia ihan optimiaika mullekin, kun menee kävellä. Ei tää ihan vielä laskuun lähde, vielä vähän noustaan kuitenkin. Aikamoista louhikkoa on nyt täällä rinteessä. Se liikkuvia kiviä. Alas kai sitten lasketaan. — 33 kilsaa mennyt ja 8 tuntia. Ja 2,5 tonnia verttiä. On se vaan pitkä matka tämäkin. Nyt onneksi vähän tämmöistä parempaa polkua tähän rinteeseen. Minä varmaan tonne kaukana näkyy joku tommonen mökki. Veikkaat sinne mennään. Sieltä sitten alas. Tasaisella vähän parempi olo nyt kuin äsken tuohon ylämäkeen. Tuolla kun nousi, niin hyytyi kyllä ihan totaalisesti. Oli pakko istahtaa muutaman kerran kannonnokkaan miettimään. Sieltä tultiin tätä polkua. Kohta 35 kilsaa.
Vihdoin taas valtapaikka. Nyt tosta juomaa naamaa ja sitten lähdetään jatkaa. Täällä oli vähän evästäkin. Taas juosta. Onneksi on tämmöstä vähän tasaisempaa tässä. Tässä pääsee paremmin. Tuonne näköjään lasketaan. Meidän on tuskaa tää alamäkeen juoksu. Tässä on tosiaan 11 kilsaa tällaista laskuotta rinnettä pitkin. Sitten varmaan tuolla edessä näkyy tuonne polku, niin noustaan ehkä vielä tonne rinteelle uudelleen ylös. Siinä on vielä ainakin reilu vertti tonni. No niin, alkaa olla maratoni täynnä. Mitäs on mennä kohta 9.53, kohta 10 tuntia. 4,5 tuntia on vielä aikaa mennä maaliin, 15 kilometriä jäljellä. Mutta tossa vielä 1 tonnin nousu varmaankin. Tiukkaa se tulee tekemään. On niin puhki, että ei paljon nyt juoksu kulje. Polvet ja jalat aivan muusia, että ei tätä alamäkeä. Ei kestä. No, nyt on tällaista vähän loivempaa polkua, että tätä sentään pystyy juoksemaan. Kivaa tämmöstä laaksomaastoa nyt. Siinä on silleen, että nyt on mennyt 10 tuntia 10 minuuttia ja kohta 13 kilsaa jäljellä ja alkaa aurinko tuolla laskemaan vuortentaan, niin alkaa tulla pimeä, niin pitää kaivaa lamppua sitten esiin. En tietenkään muistanut ottaa lamppuun vara-akkua, vaikka oli se mulla tuolla kämpillä mukana, niin katsotaan nyt sitten riittääkö se akku, mikä siinä oli. Eiköhän se riitä. Aika pikku lamppu, mutta eikä ole hirveänä kyllä siitä kokemusta, mutta ehkä se menee. Jotenkin ajattelin, että kyllähän täältä nyt helposti päivänvalolla tullaan pois, mutta ei kyllä tultukaan. No niin, nyt tullaan huoltoon ja mä sain tänne kannustusjoukkoja mukaan. Aivan mahtavaa. Joo, kiitoksia paljon. Kymmenen ja puoli tuntia ja 45 kilometriä takana. Ja nyt vikahuolto tässä ja sitten 1 nousu ja sitten maaliin. Ui. 1 mennäs tipahtaa.
Täytyy olla tarkkana, ettei vierahda tonne. Tuossa ihan älytön tiputus vieressä. Kaikki voimat on aivan loppu. Pari kilometriä vielä eteenpäin pitäisi mennä ja jonkun matkaa. Joku 400-500 metriä ylöspäin, niin oltais tämän mäen päällä. Ollaan niinku tämän mäen puolessa välissä potterilla. Maisemat täällä on aivan uskomattomia. Tällä kun hitaasti menee, niin näitähän ehtii katsella ihan rauhassa. Ja välillä vaikka istuu paikalla ja kuvailee. Tässä on aikaa. Voi kerta kaikkia jalat liiku mihinkään. Ei vaan pysty menemään kovempaa. Jännä efekti, aina kun katsoo tuonne ylärinteen puolelle, niin tuntuu, että lähtee kaatumaan tuonne alarinteeseen päin. Aika paljon saa katsella vaan tätä polkua, kyllä tähän on tottunut. Ei silleen paljon enää hirvitä, eikä oikeastaan kauhean edes kiinnosta, kun vaan pääsis pois täältä. Jotenkin vaan eteenpäin mentävä. Melkein huipulla. Tosta näkyy viimeinen nousu, tuo Pallurainen tuolla. Niin tarkoittaa, että se on tuon rinteen, laskettelurinteen päällä. Sitten lähdetään alamäkeen. 7 kilometriä Pekälästä jotakin laskettelurinnettä alas. Ei tule olemaan sekään helppoa. Tuntia 15 minuuttia mennyt ja nyt pitäisi olla viimeisen mäen päällä ja tästä pitäisi olla 6,5 kilometriä maaliin. Eli joku 2,5 tuntia tästä aikaa mennä maaliin. Niin, likahuolto on nyt tässä tehty ja sitten on pelkkää laskettelua maaliin. Nyt on laitettu lamppu päähän ja polvessa on tuki paikallaan, niin alkoi sen verran juilia tuohon, että koitetaan päästä tuo alamäki alas. Nyt tällaista mukavaa onkin, kun pääsee vetämään tätä vuorerinnettä pimeällä. Täytyy vaan katsoa, ettei astu tästä polulta ohi. Tuolla näkyy Samonin keskusta, minne pitäisi laskeutua maaliin.
aika reunalla saa mennä. Onneksi tässä on kuitenkin tätä metsäaluetta, ettei ole ihan mitään kallioseinämää. Kyllähän noista puista saa kiinni, jos tonne tipahtaa. Alkaa jo katuvalot tuolla näkymään. Ei pitäisi olla enää kuin joku reilu kilsa maaliin. Aikaa on mennyt 13 tuntia 45 minuuttia. Olisiko se ollut 14,5 tuntia se katofi alas. Sieltä ehtii. On ollut todella pitkät nämä viimeiset kilometrit taas tässäkin kisassa. 7 kilometriä putkeen tällaista jyrkkää alamäkeä. On aivan kauheeta. Bravo, c'est bien. Dernier kilomètre. Bravo, bravo! Bravo! Nyt tullaan tähän joen varteen ja tästä sitten vaan maaliin. Siellä alkaa kohta maalisuoria hämäkkää. Aikaa on ennen 5 minuuttia vaille 14 tuntia. Tuolta sitten kartuu maalille. Menihän se läpi.